Meillä on vihdoin aikaa pistää meidän piha talvikuntoon. Tää on vähän venähtänyt tässä syksyn mittaa, mutta parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Tässä on aika paljon hommaa, täytyy vie noi kesäkalusteet pois, ottaa noita kesäistutuksia pois ja sitten kaikennäköistä pientä tuommoista kesäsälää sitten varastoa. Ja sit me aletaan laittaa luultavasti jouluvaloja. En tiedä, aletaanko laittaa jo tänään vai meneekö ihan sitten huomiselle. Katsotaan mitä nyt tässä jaksaa ja saa aikaiseksi tämän päivän aikana. Ei muuta kuin hommi. Voisi oikeastaan aloitella nämä pihahommat katkomalla nämä heinät ihan tonne tyveen asti. Nämä voisi jättää talveksi myös näin, mutta mä oon kokenut, että se on helpompi katkoa nyt tässä vaiheessa ja viiä noi roskat pois ja sitten se on siisti keväällä ja se lähtee heti työntää uutta sitten, kun lumeet lähtee. Nyt ne on katkottu. Katkoin ne tai leikkasin ne tämmöisillä Fiskarsin, onkohan nämä nyt oksasakset? Nämä on ollut tosi kätevät aina tähän hommaan. Nyt mä jatkan vielä näiden heinien katkomista täällä takapihalla. Meillä on täällä takaterassilla ollut kans näitä tätä samaa heinää, mikä on tossa etupihallakin. Mut nämä on vaan ollut tälleen ruukuissa. Nämä on meillä ollut talvisäilytyksessä tossa niinku varastossa ja ne on pärjännyt siellä tosi hyvin. Mä aina katkon nää syksysi ihan tonne tyveen asti ja nostan keväällä tähän näin, niin ne nousee aina vaan uudestaan. Sit vois varmaan siirtyä tonne kesäkeittiölle, siellä on vielä riippumatto. Ja grilli täytyy pistää talvikuntoa. Tainnut ehkä vähän tossa kesäaikana unohtua tää grilli tänne putsaamatta. Mut niin kuin mä tossa videon alussa sanoin, että parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Sitten täällä on meillä vielä tämmönen pien kasvimaa, niin täytyisi siistiä tääkin ja pistää täältä kaikki nyt. Niin et keväällä voi pistää sitten uudet jutut kasvaa tänne. Seuraavaksi tässä nyt ehkä voisi sitten pistää ton nuotiopaikan kuntoon, laittaa noin tuolit talvisäilytykseen ja ehkä keksii noille palloille, valopalloille uuden paikan. On tämmönen Fiskarsin rännienpuhistus härpäke ja siis tää on ollut ihan järkyttävän kätevä noihin ränneihin. Kannattaa vähän vessaharjalla. Vähän. Mut sillä saa tosi kätevästi noi rännit putsattua. Päätettiin olla tänä syksynä haravoimatta tätä nurmikkoa. Meillä joku seuraajakin, tai useampi seuraaja tuolla Instagramin puolella laitto viestiä, että noi lehet on ihan törkeen hyvää lannotetta nurmikolle, niin kokeillaan. Ensi keväänähän sen näkee, miten se lähtee kasvaa taas. Saatiin just pihahommat pakettiin, tai ainakin melkein kaikki. Jotain pieniä juttuja jäi huomiselle ja todellakin jätettiin noin jouluvaloasennukset huomiselle. Tuossa pihassa oli yllättävän paljon puuhaa. Sitä jotenkin aina vaan tuossa unohtaa, että kuinka paljon sitä on.
tilattiin just pizzat ja ajateltiin tässä nyt sit varmaan aloitella joululeffakausi. Katsoa joku joululeffa. Ei ole vielä päätetty, että mikä. Oh, it's Christmas time. I feel sad, I can't help it. Got you on my mind. I don't know how to cope this. Because it's Christmas time. And I need you around, darling. So come. Huomenta. Tänään on vihdoin se päivä, kun me saadaan jouluvalot paikoilleen. Tää on aina mulle vuoden odotetuin päivä. Mä rakastan tätä, että saa pistää valot ulos ja saa alkaa fiilistelemaan joulua. Tänään on myös isänpäivä. Me ollaan tässä lähdössä just kaupoille. Mä käyn hakee iskälle kukkia ja ehkä jotain pientä kivaa. Joo, sit me varmaan tästä vaan lähdetään päivän puuhiin. Nää rojut jäi tähän eilen, mutta ihan tarkoituksella jätettiin, kun täytyy vähän vielä käyttää tää lehtipuhallinta. Ja sitten täytyy tehdä tilaa varastoon näille kaikille tavaroille, koska meidän varasto on vähän täys. Ja nyt noi koiratkin läyskyttää tuolla jotain. Ostin iskälle tämmösen After Eight-kalenterin, koska se tykkää hirveästi After Eighteistä. Ja sit tietenkin vielä tämmönen upea kukkakimppu. Älkää nyt pyörtykö, mä näytän teille meidän varastoon. Tän takia tänne pitäisi raivata lisää tilaa, että noi kesäkamat mahtuu. Tadaa! Sieltä pitäisi myös löytää jouluvalot. Olisikohan aiheellista joskus siivota tää? Ehkä. Musta tuntuu, että ne jouluvalot on ehkä jossain tuolla nurkassa. Täällä on siis aika paljon myytävää tavaraa, mitä me ei olla vaan saatu aikaiseksi myydä. Niin, sen takiakin tää näyttää vähän tälle. Ensimmäiset. Pranssi. Havuja. Löytyhän sieltä kaikki valot. Nää havuköynnökset menee tänne meidän sisääntuloon tähän tolpa ympärille ja sitten tonne takapihan portin ympärille tai tohon niin kuin reunoille. Ja sit meillä oli täällä, muistaakseni nää oli kesäkeittiöltä. Olisikohan nääkin ollut kesäkeittiöltä. Sit meillä on pari uutta joulu- tai lipputanko. Tämmöistä sarjaa, mitkä me laitetaan sitten noihin kuusiin, niin niihin täytyy, tai näille täytyy löytää uusi paikka. Sitten meillä on täällä takapihalla itse asiassa parit valot, niin kuin tämän kuusen ja ton kuusen ympärillä, jota me ei olla otettu edes pois, että niihin täytyy vaan katsoa sitten sähköt. Moni kyseli tuolla Instagramissa meiltä, että onko nämä paristokäyttöisiä nämä valot, mutta ei oo. Nämä on ihan sähköllä toimivia, että ollaan vetty tänne vaan roikat metsään ja laitettu sitten muovit pistorasioiden ympärille tai pistokkeiden ympärille, että saa vähän sitten suojaa kosteudelta. Sitten moni kyseli myös sähkökulutuksesta, että onko meillä hyvä sähkösopimus, että miten noita raskia polttaa, mutta
nämä ledithän ei kuluta hirveän paljon sähköä. Mä laskin, että nämä meidän takametsän valot vie sellaisen euron verran kuukaudessa. Ja me tosiaan sammutetaan nämä tuossa uuden vuoden aikoihin sitten nämä kaikki jouluvalot, että meillä joulu on ohi uutena vuotena. Ja sitten meillä vielä toimii nämä valot niin kuin ajastimella. Eli ne on aamulla pari tuntia päällä ja sitten illalla jonkun 6 tuntia. Ja sitten yöksi ne sammuu pois. Mutta vaikka ne nyt palaisi niin kuin yötä päivää, niin ei se ihan hirveätä sähkönkulutus olisi. Ja sitten miettii sitä iloa, mikä näistä tulee kuitenkin jouluaikaan, niin kyllä niitä raskii polttaa. Näissä kuusissa meillä on tosiaan tämmöiset lipputankovalot, niin ne saa nätisti tuon nauhan tuohon. Nämä on vähän ylipitkät, niin ne pitää nostaa uudelle kierrokselle melkein tuonne ylös, mutta onpahan ainakin valoja. Ne on kyllä kivat. Sitten nämä valot on tosiaan ajastettu tämmöisillä wifi-ajastimilla. Olikohan nämä jostain Klaas Olssonilta muistaakseni ostettu. Ne saa kytkettyä wifi-verkkoon ja sä pystyt kännykällä muodostaa sinne ne ajastukset niin kuin helposti ja muokkaamaan niitä. Ja saa laitettua päällekin sieltä kännykästä sitten valot. Tosi kätevät.